mitä tuo Häkkilä tässä ajaa. Ja sitten tulee hytillinen Fordi. Tämä on 4800 Fordi. Ja Kimmo Kirveslahti, vanhan Valmetin maajohtaja, tulee ja Valmet-kerhon todellinen sielu, nuori mies. Ja sitten Jarmo Piirainen, 60-luvun alun Reutsilla, ja hänellä on tuommoinen 30-luvun heidän pöyhin, eli härpäke perässä. Jarmo on niitä ihania Nivalan ihmisiä. Loppuko ne tähän nyt? No, Jarmo siellä menee kuitenkin viimeisenä. Mutta hyvät ystävät, nämä ajaa nyt kaksi kierrosta tänään, eli 8 joko tuotiin tuonne Mustilan kartanoon ensimmäinen raptori. Ja tuota Suomessa ensimmäinen raptori valmistettiin. Turun rauhanteollisuus alkoi tekemään noita Kullervo-merkkisiä raptoreita. Ja minulla kun sattuu toinen nimi olemaan Kullervo, minä olen ihan ristimään nimeltään Keijo Kullervo. Teollisuus siitä teki vajaa 300 kappaletta ja niitä ei ole kuulkaa säilynyt monta. Markku Lyhdyllä tuolla Laukaa Vehniällä on yksi semmoinen Kullervo työn alla ja se on mittavalle Amerikasta, mutta sitten kun moottorien tuonti loppui, niin raktorivalmistuskin loppui ja taktoja tehtiin vuosina 50 ja 54. Ja sitten syntyi tämä Valmetti, eli insinööri Olavi Sipilä kehitteli toisen maailmansodan jälkeen. Sehän on legenda, että tykin piippu olisi ollut ruukona siinä Valmetissa, no se on vähän legendaa. Se Jehu oli se ensimmäinen koevalmetti ja ennen sitäkin jo tehtiin. Mutta Valmetin ensimmäinen virallinen koesarja 100 kappaletta tehtiin vuonna 1952, eli olympia vuonna. Thank you.
Terve. Minkä merkin saha? Tyyl. Paljonko sillä on painua? Ja... En painua, että 98 kuutio ja 4500 hierosta. Joo, miltä? Uusimman liian 5,7. 5,7, niin. Kyllä. Kään tuolla läppä tiedin, niin sanottu kohokammiolla. Eli tuosta nuin. Ja pannaan kaatukaseen. Joo, niinpä sinne. Ja lukitta se tuo. Joo. Katsotta, niin se on näin. Täällä on kaasari kuin mopo, se on bensahanat ja kaikki. Joo, kyllä. Sitten on lähtenyt kehittymään. Siinä ne on kehittynyt. Ja tämä on vähän uudempi versio. Se on 621 ja uudempi. Joo, kyllä. Aamupäivästä vissiin satoo tähän. Koko ajan. Joo. Sivu puolet yhteen. Niin just. Otetaan muutama rannan. Joo. Sattu aita toloppii. Tiedätkö miten toinen puolta roikkaa? Tiedätkö miten toinen puolta roikkaa? Tääkään on tämän näin. Nyt annan mennä vaan. Pakko niinku vaan sitten. Joo, kiitos. Vaikka mä sitten kun sinä otat sitten kuvan.